Tärkeintä potilaille sairaalakäynnin aikana on viihtyvyys ja kokemus. Palvelun laatu on kuitenkin usein riippuvaista toiminnan tehokkuudesta. Hipox Smart Room tarjoaa digitaalisen elämyksen, joka parantaa sekä henkilökunnan toiminnanohjausta että tehokkuutta ja potilaan viihtyvyyttä. Monipuoliset ominaisuudet, kuten hoitajakutsu, hoito- ja koulutusvideot, näytön jakaminen, muistutukset tai potilasohjaus tuovat lisähyötyä sekä henkilökunnalle että potilaille. Smart Roomin avulla sairaalan TV:stä tulee paljon enemmän kuin tiedonlähde ja viihdekeskus. Sulautettuna henkilökunnan päivittäiseen työhön Smart Room säästää arvokkaita resursseja. Samalla se tarjoaa digielämyksen, joka saa potilaan kokemaan kuin olisi kotonaan. Smart Room mahdollistaa paljon monipuolisia toiminnallisuuksia, koska se on helposti yhdistettävissä kolmannen osapuolen palveluihin. Esimerkiksi julkisia näyttöjä voidaan käyttää reitin visualisoinnissa tai kampanjavideoiden sekä kahviloiden ruokalistan esittämisessä. Interaktiiviset ovinäytöt puolestaan helpottavat hoitohuoneiden ja konferenssitilojen varausta sekä hallinnointia. Myös erilaiset kohdennetut ominaisuudet ovat mahdollisia. Esimerkiksi eri-ikäisille sopivaa mediasisältöä ja räätälöityjä käyttöliittymiä jokaiselle sairaalan osastolle. Tämä tarjoaa potilaille aidosti yksilöllisen kokemuksen. Smart Room-analytiikan avulla loppukäyttäjän kokemuksesta voidaan hioa paras mahdollinen ja premium-palveluita tarjoamalla voidaan tuottaa taloudellista kasvua. Smart Room on skaalattavissa mihin tahansa kokoon. Vaikka sairaaloita tai sairaalaosastoja olisi useita, jokaiselle alueelle voidaan tuoda oma järjestelmä paikallisesti tai pilvipalvelun avulla. Kaikki on tietenkin keskitettyä helpottamaan hallinnointia. Smart Room yhdistää kaiken tämän yhteen ainoan järjestelmään. Yli 10 vuoden kokemuksella TV-asiantuntijamme tarjoavat palveluitaan yli 30 000 näytölle ympäri maailmaa. Nopean ja elinikäisen tuen ansiosta saat kaiken tarvitsemasi avun juuri oikealla hetkellä. Anna potilaillesi paras digitaalinen elämys terveydenhoitoalalla, jotta sinun henkilökuntasi pääsee keskittymään aidosti olennaiseen.